Tervetuloa kaikille tänne Tripsterin olotilaan. Olemme täällä Palmujen katveessa ja rantahiekan äärellä. Minä olen siis Paula Kultanen Tripsteristä ja tässä on Pauliina Seppälä. Paula ja Pauliina paikalla. Tervetuloa. Kiitos. Ja sulla on siis monenlaisia titteleitä. Sua tituleerataan usein kaupunkiaktivistiksi ja vaikka miksikä aktivistiksi, yhteisöaktivistiksi. Saat kohta kertoa, samaistutko siihen. Joo. Yrittäjä, yhteisökehittäjä, yhteiskuntatieteilijä. Mitäs vielä? Joo, vaikka sitten välillä jotain ihan tuottaja ja suunnittelija ja mitä liian projektipäällikkö ja perustaja ja yksi perustajista. Eikö sulla mitään tämmöistä someaktivistitytteliä, kun sä oot sielläkin niin aktiivinen? No ehkä joku sellainen voisi olla vielä. Ehkä sellaistakin on joskus tullut käytettyä. Mutta mitä sä samaistut siihen aktivistitermiin? No siis kyllähän mä oon aktivistikin. Et kyllähän mä niin kun myös oon ollut vahvasti mukana ja aloitteellinen erilaisissa maailmanparannushankkeissa. Mutta sitten on sellaisia asioita, jossa mua kutsutaan aktivistiksi, vaikka mä koen, että se on mun työtä. Ja mun mielestä silloin se on ongelma, koska ei niinku ymmärretä, että on kehittämistekemistä, että siinä on jotain taitoakin mukana ja jotain professionaalisuutta. Voisiko sanoa, että mieluummin aktiivi kuin aktivisti? No ehkä, mutta sekin on niinku sit sellainen, että mä oon... Niinku niin, no ikään... sekin voi kuulostaa harrastustoiminnalta. Niin, että no jotain asioita, missä mä oon hyvä ja mihin mä tuon tietyn, no niinku, niin siellä on innovaatioita ja sellaisia asioita mukana. Ehdottomasti. Et, niin. Et se ei vaan liity siihen, että mä oon niin aktiivinen niin kuin persoonalli piirteiltä. No vaikka mä oon sitäkin, joo. Mut lähdetään miettimään tai kertomaan ihmisille, että sulla on niin hirveästi, mitä sä oot ollut mukana perustamassa erilaisia, onko ne nyt sitten yrityksiä, onko ne yhteisöjä, mitä ne on nimeltään. Joo. Jos sä aloitat ihan alusta, mä luin susta jonkun jutun ihan, miten sun ensimmäinen projekti lähti käyntiin. Oliko se nyt Hesarista vai mistä? Netistä luin siis. Tää Refugee. Joo. Nää on kiinnostavia ne tarinat näiden takana, että miten sä oot päätynyt perustamaan. Joo, no siis kaikki lähti siitä, että mä olin silloin väikkäritekijä ja free-toimittaja ja ehkä vähän tuskailin molempien kanssa. Ja sit vielä oli jossain kohtaa siinä vielä maalauskoulussa. Ja jotenkin vähän, että ei ollut niinku ihan löytynyt sitä omaa juttua. Ja sitten Facebook löi läpi Suomessa tosi isosti. Ja sitten siellä mulle ikään kuin vahingossa alkoi syntyä niin, että mä niinku tulin perustaneeksi jotain prosesseja aloittaneeksi. Ja sitten se oli mun mielestä tosi vaikuttavaa ja kun oli kuitenkin niinku sosiaalialaa nähnyt, niin mä näin, että tää on niinku ihan äärettömän tehokasta ja luovaa ja kivaa ja sosiaalista tapaa niin kuin ratkaista tämän maailman ongelmia. Ja ensimmäinen tällainen oli tosiaan Refugee Hospitality Club Punavuori. Nykyisin se Punavuori on otettu pois, koska siitä on tullut tällainen koko Suomen juttu. Ah, se on koko Suomi. Ja. No joo, ja sitten on perustettu kaikki alaryhmiä eri paikoille. Ja, et siitä olisi tullut sellainen niin kuin kanava noiden asioiden junailemiseen ylipäänsä. Mutta siis se lähti siitä, että Punavuori oli tullut vastaanottokeskus ja silloin näistä asioista ei juuri puhuttu. Ja sitten mä vaan sain päähäni niin kun perustaa tällaisen Refugee Hospitality Club-ryhmän Facebookiin. Ja sitten se vaan niin kun lähtikin kuin itsestään. Eli mikä siinä oli pointti? No siinä oli vaan pointtina, että mehän voitaisiin jollain tavalla olla tekemisissä täällä meidän alueen ihmiset tämän keskuksen kanssa. Ja mä ajattelin jopa sillä tavalla, niin mä en edes ajatellut, että autetaan niitä, vaan että me voitaisiin tutustua ja pelata futista yhdessä. Ja siis jotenkin tällainen vaan, että mehän voitaisiin kääntää tämä niin kuin positiiviseksi jutuksi niin just, ja kenties oppia jotain ja sitten myös niin kuin antaa heille tilaisuus verkottua ja niin kuin päästä yhteiskuntaa osaksi. Ja sitten kyllä siinä oli vähän sitäkin, että he voivat just tuoda jotain mukanaan ja tämän tyyppinen ajatus. Ja sitten siihen liittyikin ihan hirveästi ihmisiä ja sitten kun mä olin perustanut se jotenkin niin, että jotain vaan voisi tehdä tyyppisesti, niin sit se oli se salaisuus, että ihmiset sitten kanssa niinku otti johtajuutta. Ja oliko se somessa nimenomaan? Joo, tämä oli kaikki niinku Facebookissa. Rupesi tekemään projekteja. Toki sitten projektit oli myös live-projekteja. Jotkut meni pitämään sinne keskukseen jotain niinku taideworkshoppia ja jotkut junaili tietenkin jotain tavaroita, mitä tarvittiin ja vaatteita. Sitten yksi tämmöinen niinku Koreasta Suomeen pistäytynyt nainen, graafikko, junaili sellaisen City Guidein, missä on kaikki nämä niin kuin etniset kaupat ja puhelin ne paikat. Mahtavaa. Ja sekin oli sillä hauskasti joukkoistettu, että meitä oli monta ihmistä, jotka kävi kuvaamaan muutamia julkisivuja ja otti selville niitä tietoja.
ja sitten ne kaikki laitettiin sillä hauskasti yhteen ja taitettiin. Tripsteri olisi ollut kätevä. No se olisi ollut, silloin ei ollut vielä, digitaalisessa ei ollut niin pitkällä vielä sillä. Mutta jotenkin se, että se lähti elämään sellaista omaa elämäänsä ilman, että kukaan koki tekevänsä työtä tai ilman projektisuunnitelmaa tai ilman johtajaa. Se oli se, mikä demokraattista. Niin, ja demokraattista ja sitten täysin avointa, mutta myös niinku orgaanista. Että se eteni sillä lailla, niin joku taulunmaalaus etenee tai joku, niin kuin itsestään syntyy jotain isompaa kuin kukaan meistä osasi niin kuin ajatella. Eli se oli kiinnostavaa. Niin kuin, joo. Se sitten sytytti kipinän. Se sytytti kipinän ja mä rupesin niin kuin tosi paljon miettimään niitä juttuja. Mikä sitten oli kans seuraava? No sitten siinä oli välissä sellainen niin kuin Multicolored Dreams, mikä liittyi tuohon maalausharrastukseen. Että kun oli näitä, tuli joku tuonne uusi säännöstö, että rakennustyömaiden ympärille pitää laittaa sellaiset vaneriaidat. Aivan. Ai sä olit siinä. Joo, sitten mä olin, että näillähän voisi maalata. Ja sitten mä laitoin sinne Refugee Hospitality Club jonnekin niin kuin siihen ryhmään muistaakseni ilmoituksen, että hei, että jos me tehtäisiin sitä ryhmän, niin kuin Refugee Hospitality Clubin jotain, niin kuin julisteet täällä jotenkin tai jotain. Ja sitten siihen tarttui muutama sellainen kuvataiteilija, kuvataideopiskelija, jotka oli silloin, ja sit se oli hauskaa kanssa, miten se vaan niinku spinnasi omakseen. Oliko siinäkin sit taustana vaan se, että ne oli niinku ruman näköisiä ne rakennustyömaat vai että niinku... Enemmän niinku se mahdollisuus, että kun kerran on tällaisia vanereita täällä, jotka on väliaikaisia, näillehän voisi maalata. Ja sitten on, usein on näissä kaikissa on ollut sellainen, että mä en ole itse tajunnut, mutta joku yhteiskunnallinen kehityskulku on synnyttänyt jonkun sellaisen paineen ja sitten mä oon sattunut olemaan niinku sellainen, joka keksi jonkun vapauttavan askeleen. Eli tässä Multicolored Dreamsissa se varmasti oli tämä nollatoleranssilinja, mikä oli graffitiin. Aivan. Ja se oli niinku ehkä just sillain niinku lopetettu. Sitten mä tein tällaisen avauksen. Niin, ja sitten nyt mun mielestä olisiko vieläkin se porukka, joka siihen sitten lähti kuvataiteilijoita. Mulla oli vähän eri ajatus siitä. Mä ajattelin vaan, että me tehdään sellainen platform. Että kaikki ne on niinku käytössä ja me hankitaan lupia ja kaikki saa tulla maalaan, mutta ne oli tässä, että me halutaan itse maalaa. Mä muistan, kun se tuli ja mä olin silleen, että tosi hyvä idea. Joo. Ja sekin on jotenkin hauskaa, että se elää oma elämänsä ja mun ei tarvitse olla siinä mukana ja siitä kasvoi jotain isompaa ja erillistä. Ja sitten siinä Refugee Hospitality Clubissa varmaan se sellainen paine liittyi siihen, että meillä alkoi olla pinnan alla tätä homofoorum-juttua ja rasismia, mihin mä en ollut vielä törmännyt. Ja sitten mä niinku tein tällaisen avauksen, että jotain niinku positiivista ja kivaa, ja jos tätä asiaa ei nähdä niinku vaan ongelmana ja uhkana. Ja... Aivan. Mut, eli toisin sanoen sulla on niinku, sun juttu on se, että sä oot niinku antennit hörössä, että mitä nyt tapahtuu tuolla kaupungilla, ja sit sä niinku... Niin, tai pakko myöntää, että mä en edes oo antennit hörössä, että ehkä mä oon vähän sellainen, että mä oon vähän niinku tietyllä tavalla sosiaalinen ja seuraa kaikkea, mutta tietyllä tavalla mä oon vähän sillä lailla omissa maailmoissani. Että mä vaan niinku saan jonkun idean ihan niinku itsestäni. Että mä vaan niinku näen, että maailma voisi olla kivempi. Mm. Että miksei me tehdä näin ja näin. Et mä ne, joku sanoi, että jotkut ihmiset on vaan tyytymättömämpiä kuin toiset ja sitä on luovuus. Mutta sä et jää valittamaan sitä. Tää on niinku ruma, että miksi tää ei voisi olla kaunista. Että täällä on tylsää, miksi täällä ei voisi olla hauskaa. Ja sit mä niinku... Tai kaikki on yksinään, miksi sieltä syystä. Niin. Ja sitten niinku mä lähden heittämään sitä. Niinku, ja sit jos se osuu tällaiseen johonkin pinnalle olevaan, jota mä en ole tiennyt, niin sit se on niinku lähtenyt. Mutta mä oon myös tehnyt paljon aloitteita, jotka ei ole lähtenyt mihinkään. Ja nyt mä yritän oikeasti, niinku, että mä en koko ajan aloita uusia juttuja. Et se oli sellaista aikaa silloin, just kun Facebook löi läpi, että jotenkin... Niinku, uudenlaiset verkostot oli käsillä ja se oli ihan uusi kokemus, että sana kiirii ja niin kuin yksi ryhmä yhdisti toiseen ja kaikkea tällaista. Ja ennen oli siis, eikö se näkyvyyskin ollut orgaanisempaa tai oikeasti mitä... Käytännössä kaikki sivuseuraajat näki, mitä sinne... Niin. Että eihän niin kuin meillä ole sitä maailmaa enää. Ei. Ja sitten nyt kun nuoret on siellä Instagramissa, niin eihän siellä niin kuin perusteta ryhmiä. Että se aktivist... Sillä tavalla keskustelua. Niin. Niin, että jotenkin et se oli oma hieno aikansa. Ja sitten mulla oli myös hirveän positiivinen käsitys siitä, että miten niinku tämä tulee vaan niinku paisuun näin, että koko maailma tulee toimii kohta niin, että ihmiset vaan yhdessä havaitsee ongelman ja lähtee työstämään sitä. Oliko se sitten sen jälkeen tämän Multicolored
projektin jälkeen, että siitä tuli niinku sun varsinainen ura ja ammatti? No sit se ura ja joo, joskus silloin, että sittenhän se tuli siitä, että mä niinku keksin joukkorahoitusalustan idean tietämättä, että sellainen oli jo ollut noin vuoden. Oliko se? Jenkeissä oli Indiegogo ja Kickstarter perustettu. Mutta Suomessa ei? Suomessa ei, enkä mä siis tiennyt, että niitä oli olemassa, vaan mä niinku vaan innostuin siitä ajatuksesta, että nyt kun me kaikki ollaan yhteydessä niin moniin, niin mitäs jos nämä kaikki mun kaverit haluaisivat, että mä tekisin jotain tärkeää vuoden, niin hehän voisi rahoittaa siitä, koska heitä on niin paljon. Ja muusikkopiireissä, mistä itse on, niin monethan niin kuin siitä vitsailee, että nyt kolehti kiertämään ja tehdään levy, kun se on kallista. Niin. Mutta siitä vaan vitsaillaan. Mutta niin, no onhan se. Semmoinen kanava on olemassa. Semmoinen olemassa. Tai siis se, mitä me tehdään sillä, että meillä on yhteys satoihin tai tuhansiin muihin ihmisiin. Että miten niin kuin se on jo periaatteessa talous. Että jos siinä liikkuu jo raha, niin paljon voidaan saada aikaiseksi. Eli mesenaattipistemme. Joo. Niin se oli ehkä ensimmäinen sellainen ammatillinen avaus. Ja sitten oliko siinä muuten jotain, eikö se ole jotain laillisia sotkuja, että saako rahoittaa ja mitä? No meillä on ollut, oli siinä niin kuin kova työ, koska täällä haluttiin muuttaa rahankeräyslakia. Ja sitten ongelma on se, että kun mesenaatti ei koskaan ollut mitenkään laiton, niin sitten ne tahot, jotka halusivat muuttaa rahankeräyslakia, käytti sitä keppihevosena vähän sanoa, että on Suomessa laitonta. Ja me oltiin niin kuin, että me ei olla laitonta. Et me tehtiin se ihan niin kuin Suomen lakien mukaiseksi, että se on myyntiä. Et se ei ja ole niin kuin sai vastikkeita. Niin, että se on niin kuin verkkokauppa. Ja että me jouduttiin sitten vähän ikävään asemaan ja sitten jouduttiin niin kuin tavallaan jankuttaa ja väittelee ja sellaista, mikä oli junereitten ja näiden kanssa. Mutta se oli niin kuin semmoinen ammattihomma, joka toisaalta taas niin kuin on alusta, joka tukee kaikkea sellaista, mikä lähtee jotenkin niin kuin orgaanisesti. Mikä siellä muuten on ollut kannattavin tai isoin? No Samujin kauppis oli 200 tonnia. Joo. Ja ne teki sen hyvin lyhyessä ajassa, että se oli hämmästyttävää. Sitten eikö se ollut tämä Brooklyn Cafe, joka pelastettiin ihan niin kuin yli kahdessa tai kolmessa päivässä 50 tonnia. Se oli hauska, mä en voi käsittää. Aina kun tollanen tulee, niin mä oon ja sit mä oon, että hää? Että ravintoloita ja just koronan aikaa varsinkin, eikö? Joo. Ja sellaiset tietenkin on kivoja, missä oikeasti tulee jotain, mitä ihmiset tarvii. Et silloin se ei ole niinku kinumista tai sellaista, vaan että et oikeasti halutaan sitä ruokaa, halutaan, että se kahvila on siellä kunnan tulee. Halutaan tukea, niin. Ja mitä sitten mesenaatin jälkeen, onko yhteismaa sitten niin ennen vai jälkeen mesenaatin? No mesenaatti oli jo tekeillä, mutta siinähän kesti siis varmaan 2 vuotta, että saatiin se ikinä avattua, koska minä ja Tanja Jenikke oltiin siinä, sitten Tanja niin lähti mun juttuihin mukaan. Terkut Tanjalle. Ja me nyt ei osata koodata. Et Suomessa siihen aikaan vielä ennen kaikki tollanen lähti koodareista. Meillä on muuten samat koodarit? Mutta mesenaatissa ei ollut, okay. Mutta jossain muualla melkein. Ja siinä aikana, kun me sitä niin kun yritettiin viedä eteenpäin, se oli hidasta, niin tavallaan siivouspäivä tapahtui. Ikään kuin se oli sellainen tapahtumasarja, jossa kerropas muuten, miten se alun perin lähti? No se oli vaan niin kuin no siinä oli kaikki, mä olin keskustellut sen tyyppisestä ideasta aiemmin erilaisissa dinner-parteissa ja tollasissa. Ja sitten se oli joku kerta, kun mä olin vähän tuskastunut johonkin tavaran määrään, asuttiin keskustassa, meillä ei ollut autoa, ja mä, että minne mä nyt tuolin vielä tästä ja tällaista. Että voi kun olisi yksi päivä. Ja siinä oli vähän niin kuin taustalla, kun oltiin oltu Amsterdamissa, siellä oli semmoinen garbage day ja kaikkea tällaista. Että miksei vaan voisi viedä tuohon kadulle ja sitten naapurit voisi hakea tai ostaa ja sitten kaupungin autot loppujen lopuksi niin kuin veisi kaikki. Ja sitten postasin tällaisen postauksen Facebookiin ja sitten siihen niin moni tarttu. Ja sitten joku oli, että tehdään tämä. Ja mä luulen, että siinä oli taustalla, mä olin ehkä vähän missannut ravintolapäivän alun. Ehkä me oltiin just silloin siellä Amsterdamissa. Mutta mä luulen, että se oli sellainen niin kuin kehikko ihmisten päässä. Että jes, että se sama niin kuin kehikko ja tämä uusi juttu. Mä luulen, että sen ansiosta ehkä siihen tartuttiin. Ja sitten se tehtiin niin kuin jotenkin sillain, että kaikki vaan tuli jotenkin lahjoituksena, nettisivuja, graffa. Ja se tavallaan sellaista vähän niin kuin niin kun, se, tollanen, kun lähtee joku someprosessi, niin se on just sitä, että 1000 viestiä tunnissa tyyppisesti jonnekin. Ja mutta sellaista tiettyä, että iso kasa ihmisiä yrittää saada yhdessä aikaiseksi jotain ja tiettyä saskaa otti, se 1000 voi olla ehkä liioittelua. Ja ton siivouspäivän perustamisen jälkeenhän siitä on ihmiset innostunut niin paljon, että on eri kaupunginosissa noita omia. Joo. Kesällä varsinkin.
Niin se varmaan myös niin, että se varmaan myöskin niin kuin, mikä se suuri juttu varmaan on ravintolapäivässä sit siivouspäivässä ollut, että ne on niin kuin vapauttanut ihmisen ajatuksen julkisen tilan käytöstä, että me saadaan käyttää sitä, me saadaan järkkää juttuja. Ja tätä on niin kuin se kaupunkikulttuuri. Niin, niin et kyllä. Se on niin kuin, että kaikki on mukana ja niin. Kaikki saa niin kuin haahuilla kaduilla kyllä. Ja olla puistossa. Niin, niin että kaikenlaista voi syntyä ja voidaan niin kuin yhdessä järkkää jotkut pikkufestit jossain ja ihan kaikki ei tarvitse lupaa. Ja... Vai tarviiko? Niin, no ilmeisesti oikeasti ei tarvitse edes lupaa siihen, että menee pistää joku kirppiskoju pystyy. Mutta tota niin... Se Timo Santala, se ravintolapäivän perustajahan aina sitä puhuu, mutta me nyt ollaan oltu kuitenkin sellaisia, että me ei olla haluttu lähteä sellainen niin kuin anarkisteiksi. Niin, me ollaan niin. Neuvoteltu kaikesta kaupungin kanssa ja sellainen. Ja oliko sen jälkeen tämä illallinen? Sitten tuli se illallinen taivaan alla ja se oli sellaista yhteistä, sitten me perustettiin yhdistysyhteismaa ja sitten se teki sitä illallista ja siivouspäivää. Kerro ja sitten illallisesta. Jos no se lähti Helsingin päivästä ja kysyttiin vaan, että onko siellä jotain ideoita. Ja jotenkin meitä oli silloin 3 yhteismaassa ja me kaikki oli samaa mieltä, että yksi tämmöinen yhteisöllinen illallinen. Ja just niin, että me tehdään vaan se kaunis niin kuin alusta, että valkoiset pöytäliinat ja yksi pitkä pöytä. Ja se on tosi kiva. Niin, ja me ei ruveta junailemaan mitään aterioita, vaan että sitten kaikki tekee sen itse. Kaikki tuette. Ja tämäkin oli sillain, niin kuin, että me kaikki ajateltiin samaa heti. Minä ja Tania ja Jaakko, joka oli silloin mukana. Mutta mulla tämäkin tuli vähän siitä, että just kun me oltiin asuttu Amsterdamissa silloin joku vuosi kaksi sitten, niin siellä oli siis jotain kaupunginosia, missä niin kuin ihmiset vaan kutsui vieraita ulos kadulle tai niin kuin kylään, mutta niin oli kiva ilma. Keskustas niin, pienet kämpät ja näin. Niin, ne kattaa pöydän siihen ja sitten niitä on ikkuna oli auki ja sieltä tulee musaa siihen. Mm, niin jotain, että joku semmoinen on normaalia, mikä täällä on niin kuin outoa. Niin ehkä niin kuin me ollaan haluttu tuoda kaikkea sitä sellaista ihanaa, rentoa, kaunista. Ja se oli myös niin. Makeeta se yksi vuosi ainakin, kun mä osallistuin, että siis toi Espa suljettiin. Joo, no sekin, että sä näet sen erilaisena sen Espan. Ja niin kuin ehkä sellainen, että mitä kaikkea täällä voisi olla ja millainen tää voisi olla. Sitten tuli se ja sitten me perustettiin se nappinaapuri-alusta, joka sitten onkin jo vähän, että sen niin kuin onkin yhtäkkiä me ollaan tekki tällainen tekijä, ja se onkin ollut ihan hirveän vaikeaa, koska se ihmismäärä, mitä semmoiseen pitäisi saada, on ihan valtava. Ja sitten ikään kuin meidän kilpailijat on isot amerikkalaiset somejätit, ja sitten on olemassa esimerkiksi se Nextdoor, tämmöiseen naapurustososiaalisuuteen, ja mä just luin, että niillä on jotain 200 miljoonaa jotain niin kuin riskirahaa, ja että jos niitä kiinnostaisi, niin ne saisi sen niin kuin läpi. Neipä. Ja sitten, että tulisiko siitä hyvä bisnes niille, se on toinen juttu. Mutta ne markkinointibudjetit, mitä niinku nykymaailma startteja, tekkibudjetit ja kaikki, aivan. Niin se, että tota, niin, et se on niinku sit paljon vaikeampaa, mutta hyvät lähdettiin kokeilemaan ja on se vieläkin olemassa. Eli kerro vielä siitä. Sitten me niinku vaan ajateltiin sitä, että nyt siivouspäivä on ohi ja tässä oli tämä kartta, että mitä muut me voitaisiin sanoa lähellä asuville ja kartalla. Niin sitten siitä tuli tämä ajatus läheisestä sijainnista, että miten niinku mahtavaa se olisi, jos sellainen synergia toimisi vaikka saman korttelin jäsenten välillä. Et nehän pystyisi niin kuin, hyödyttää toisiinsa tosi paljon monissa eri asioissa. Sitten me perustettiin nappinaapuri. Onko toi muuten korona-aikaa myös toiminut, että vanhuksille? Joo, ihmiset on niin kuin, auttanut sellaisia, jotka on just karanteenissa, eikä voi mennä kauppaa tai jolloin astma tai jotain. Miten niin kuin vaan, että jos ihmiset on yhteydessä niihin, jotka asuu lähellä, ei tarvitse olla ystävä ei mitään, vaan sä vaan katsot, että jos joku tarvitsee jotain tai sä tarvitset jotain. Tai lainaksi jotain, niin sitten ikään kuin tämän avun se onnistuu helposti. Eikö teillä ole se laatikkopyöräkin? No meillä on sekin vielä. Ja se on tota, ja siinä olisi just, että kun meillä on aika paljon tuollaisia vanhuksia, jotka on käytännössä jumissa kodeissa, koska ne ei oikein pääse liikkuu, niin me haluttiin saada niitä liikkuun. Ja tota, jonkin verran on saatu, mä itsekin olen vienyt yhtä sellaista Leenaa, ja se on ollut sille ihan mieletön elämys, koska se ei käytännössä pääse minnekään. Mutta sitten enemmän sitä vaan ihan tavallisesti ihmiset lainannut ja lapsille ja tällainen. Että tavallaan niinku niitä tarvitsevia onkin vaikeampi löytää. Että niinku nappinaapuriskin ehkä se, että auttajia on, mutta sitten tarvitsevat. Niin, että mistä ne, niinku, ja kuitenkin me tiedetään, että tarvettakin on. Ja onko sitten vanhuksilla pääsyä tonne? Niin, että osaako ne käyttää sitä ja että tavallaan niin kuin jos olisi rahaa, niin sitten pitäisi kehittää niin kuin eri kohderyhmille vähän omat versionsa. Joo, totta. Mutta sä puhuit tuosta Amsterdamista nyt moneen kertaan, niin onko sieltä tullut niin kuin nämä
innoitteet sitten etupäässä? No jotain sellaista niin kuin rentoutta ja katukulttuuria selkeästi se inspiroi mua. Koska mä muistan myös, kun mä asuin pitkään Barcelonassa ja sitten muutti tänne ja sitten katsoi, niin kuin, että kaupunki toiminta, elämä on jotenkin niin semmoista kuollutta, että ihmiset on kodeissaan tai sitten menee baariin, mutta ei semmoista, niin kuin, että ollaan yhdessä jossain aukioilla. No tää on just ehkä ihan sama. Ja sit sekin on vielä se, että niinku lapset on jossain omissa puistoissaan ja aikuiset on mulla omissaan. Mulla oli just tää. Siis mulla tuli eka kertaa elämässä vauvakuume Amsterdamissa, kun mä olin 30. Siitä, kun me ollaan jonain... Ei tarvii eristäytyä. Niin, me ollaan joskus vappuna, on niinku bilemeininki, siellä tulee niinku isä sillä lailla kantaa lasta harteilla ja sillä lailla bileet. Ja mulle tää on niinku makeeta. Että miten viihtysää voi olla. Ja Espanjassa on kaikissa leikkipuistoissa niin, joku koktailkoju, mistä saa jotain mohitoja. Niin, joo, tällaista mä haluaisin kanssa. Että ei sitä, että sit kun urheillaan, mennään urheilupuistoon. Sit kun on lapset, mennään, sit jos siellä leikkipuistossa, me ollaan siellä tällainen. Niin ja se meillä tulee tällainen, kun on niin kuin näin, tumput suorana. Ja sit sillä... kun mennään ulos syömään, niin sit niin kuin lapset jonnekin hoitoon. Lapset hoitoon, ja sit niin kuin, kun juodaan alkoholia, niin sit niin kuin rajataan se alue. Ja... Et jotenkin siitä tulee tylsää, tylsää. Ja sitten semmoista kuplautumista, että kaikki on niin, samankaltaisten niin, ja ikäisten kanssa koko ajan. Kyllä, mulla on ihan samanlainen ihanne. Ja just tämä, että se missä shoppaillaan, niin siellä myös pitäisi olla se oleskelujuttuja. Niin, ja täällä Tripsterin olotilassa. Niin. Ja sitten toinen, sit kans, mulla on niinku jotain sellaisia, sit vaikka me oltiin kanssa niinku jossain tutkijavaihdossa kans Manhattanilla, ja siellä me oltiin vaan kuukausi, ja sitten Berliinissä lomalla. Ja niistäkin mulla jäi niin kuin joku sellainen, ja Etelä-Euroopassa kanssa tämä, että joka paikassa joku pikku pallopelijuttu. Petankkiin ja, niin, ja sitten Ranskassa on tämä Le Mölky. Niin. Tämä Mölky on tullut sinne. Niin kävelee sellaisen lapsen kanssa, niin se on niin kuin ihan mahtavaa heitellä kaupungin, kun vähän väliin voi niin kuin ottaa se futikse esiin ja vähän jotain tehdä. Ja, tai sitten niin kuin tuolla Välimeremaissa joka paikassa nämä pöytäfutikset. Että pitää olla niin kuin kaikille jotain hauskaa. Ja joka paikassa. Jokaiselle jotakin, niin, että ei eristetä ihmisiä. Joo. Tuliko sulle mieleen, että mitä niin kuin sitten Euroopan kaupungit voi oppia kenties Helsingin kaupunkikulttuurista? Onko täällä jotain semmoista? No mun on vaikea, jotenkin tuntuu, että kun ei tiedä niin paljon. No ne tykkää ainakin tästä hiljaisuudesta, mutta niin. Mut en mä tiedä, pystyykö semmoista viemään. Niin. Niin, sitten siis oltiin jääty yhteismaahan illallinen taivaan alla. Mikäs sitten oli seuraava? Mitäs tämä rantakesä? No sitten rantakesä oli sellainen Tania Jeniken keksimä Helsingin kaupungille. Mutta se Tania oli jo siivouspäivässä keksinyt ja niinku yhdessä keskustellut näiden Helsingin kaupungin viranomaisten kanssa siitä, että jokaisen osallistujan ei tarvitse erikseen pyytää lupaa ja tehdä lupahakemusta, vaan että riittää, kun he ilmoittaa ja kertoo ne asiat ja sitten joku tsekkaa sen. Eli tällainen niinku mun mielestä ihan mahtava innovaatio, että siirrytään niinku lupamenettelystä ilmoitusmenettelyyn. Mm-hmm. Ja sitten kaupunki halusi niinku jatkaa sen testaamista siinä rantakesässä. Et sanottiin, että näissä kaikissa paikoissa tällä ihanalla rannalla voit järjestää näissä puitteissa tapahtumia niin, että sä ilmoitat. Niin kuin pienimuotoisia vai? No ne oli kyllä niin pienimuotoisia, että joku sanoi, että tällaisia voi joka tapauksessa järjestää, mutta mä en ole ihan varma, oliko se niin vai ei. Kohtuu pieni, vaikka jotain raja 200, että ei sitten tarvitse niin kuin bajamajat ja järjestysmiehet, ja vaan niin kuin, niin jotenkin sellaisen rajan alle, mutta niin, ettei tarvitse lupaa, vaan riittää ilmoittaa. Ettei tarvitse niin kuin moneen eri tahoon olla yhteydessä. En tiedä kuinka, mä en ole hirveästi järkännyt sellaisia niin kuin tapahtumia, niin mä en sit tiedä miten iso se byrokratia siinä on. Mutta jos ynnätään, niin tämä kaupunkikulttuuri ja kaikki nämä, mitä sä oot ollut mukana järjestämässä, niin lähtee siis siitä, että kaikki kaupunkilaiset olisivat yhdessä ja tekisi niin kuin yhdessä asioita, auttaisi toisiaan ja hengailisi. Niin, ja, tai ehkä just, ei kuin sellaiset kaikki nyt yhteislauluun, vaan ehkä enemmän sellaisesta niin kuin orgaanisesta, että niin kuin asioista kehkeytyy toisiin ja että saa ottaa niin kuin tilaa haltuun. Ja ehkä sellainen niin kuin luovuus on mulle kauhean tärkeää. Ja se ei pelkästään se, että mä teen niin kuin maalauksen tai joku taideteoksen,
vaan että niin kuin asioita kehitellään ja yhdestä jutusta syntyy toinen juttu. Ja, että yhtä lailla se on niin kuin sitä, että tulee jotain uudenlaisia baareja tai uusia kivoidiksiä. Ja nythän Helsinki on muuttunut siis viime vuosina ihan sikana siitä, kun itse palasin Barcelonasta, että niin kuin tosi kivan suuntaan. On. Ja just ehkä se ihmisten asenne, niin kuin kaikkein, ennen kaikkea ehkä se kaupunkilaisten asenne, että ihan eri tavalla otetaan haltuun niin kuin puistoja ja hengaillaan niissä. Ja pikkasen lapsetkin on jo enemmän mukana. Mutta vielä niin kuin on matka ehkä, että leikkipuistoissa olisi koktailkoja. Niin, ja toi on sitten ehkä, että hallinto vielä tekee vähän sellaista niin kuin funktionalismia. Kyllä. Että yhdessä paikassa tehdään yhtä. Et siihen ne, ja sitten joo, se olisi kyllä tosi tärkeää, että siellä leikkipuistossa edes olisi se kahvila. No niin. Mutta niinku, et baari ei tule. Ja sitten tämmöisiä sisäleikkipaikkoja kyllä talvella. Niin toihan on sellainen ehkä, että kun... Ei hoploppeja, mutta... Niin. Mutta siis kahviloita, jos olisi jotain. Joo, lapsilla. Toi niinku talvi täällä, niin siihen kyllä kaivattaisiin innovaatioita. Sitten ehkä kun me ei voida niin hirveästi matkia muita maita. Ja talvi tänäkin vuonna oli tommonen puolivuotinen. Niin. Ei ole mikään ihan lyhyt. Ei. Et millainen niinku sellainen... Mun mielestä tuossa lasitetut parvekkeet on aika kiinnostavia, että jotenkin sitä samaa, jos saisi laajennettua. Joku niin, tämmönen, niin, talvipuutarha. Niin, sellaisia, joo. Mut nyt, jos mietitään, me ollaan puhuttu kaupunkikulttuurista, sit ihan seuraava trendi, ja mä oon kuullut, että on muuallakin kuin, en mä tiedä, tiesit sä, mutta citymaalaisuus on trendi siis muuallakin kuin Suomessa. No, siis... Vai onko tää taas näitä, että sä oot ajatellut jotain ja sit tietämättä, että... Niin. Antenit herrassa kuitenkin. Joo. Ei ne, no ehkä tämä citymaalaisuus on asia, joka lähti siitä, että mä huomasin, että monet mun ikäiset, hyvin niinku urbaanit kaverit, kenen kanssa mä olin päivittäin tekemisissä sosiaalisessa mediassa, olikin muuttanut jollekin muualle Helsingistä, just niinku maalaismaiseen ympäristöön. Liittyykö tämä nyt koronaan vai oliko ennen? Sitä oli ennen koronaa. Okay. Sittenhän se korona niinku vaan boostasta tuohon juttuun. Ja sitten se oli mullekin sellainen, niinku, että mä en ollut tullut ajatelleeksikaan, että mä voisin asua missään muualla. Ja sitten mä mietin vaikka sitten, että jos mulla on vaikka pieni eläke ja tässä kun yrittää enää kertyy, miten kertyy. Niin että hei, ei mun ole pakko asua mun miehen kanssa niinku, siellä yksiössä Herttoniemessä. Eihän me voidaankin muuttaa ainakin toiseen kaupunkiin ja lähelle rantaa ja vaikka mitä. Ja hyvien kulkuyhteyksien. Niin, ja silti me voidaan niinku tulla tänne Helsinkiin hengailemaan ja kaikkea sellaista. On moni paikkoja, mistä niinku julkiset tuo Helsingin keskustaa nopeammin kuin vaikka jostain tuolta lähiöistä. Ja mullahan menee Vallilaa Pudavuoresta 45 minuuttia saa julkisilla. Joo, niin, kun jonnekin Lohjalle menee tunnin bussilla Kampista. Ja tai Porvoa. Kyllä. Niin jotenkin se avasi muunkin maailman. Että mullahan on mahdollisuuksia. Ja sitten siitä tuli semmoinen eksoottinen ja jännä, koska mä en oikeasti ikinä asunut missään maaseudulla. Enkä pikkukaupungissakaan. Vaihto-oppilasvuotena mä vähän asuin pikkukaupungissa, mutta kuitenkin. Mä en asunut tuolla Katalonien vuorilla vähän aikaa, mutta siis maaseutu on. Siis mä oon kanssa semmoinen, että mä tykkään enemmän maaseudusta kuin lähiöstä. Niin. Joko keskikaupunki tai sitten niin, maaseutumaisema. Ja tää just tämmöinen, että se voi tuoda meille uutta elämänlaatua, että meillä voikin olla, ja sitten se, että mulla on ihan ok, että mä asutan äärettömän pienessä kämpässä, mutta ihan tosi hyvällä paikalla. Ja sitten sen rinnalla olisi ihana joku, mä haaveilen sellaisessa jostain kimppakartanosta tai jostain. No sit ja mä oon nähnytkin Facebookissa. Joo, mä oikeasti on niin kuin ryhmä ihmisiä, kenen kanssa me etsitään sellaista. Mutta niin... Niitä voi vinkata, jos jollain, kyllä, jollain jos on kartano. Itse asiassa nyt me ollaan täytynyt ihan teellisesti tietenkin, jos aluksi vuokrata sellainen, että me katsottaisiin, miten se yhteisjuttu toimii. Mutta sitten perustettiin tämän ympärille, niin annettiin nimi, citymaalaiset, minä ja kaksi muuta naista, Sirkku Varjonen ja Heli Mäenpää. Eikö tämä nimi ole aiheuttanut polemiikkiä, että miten voi olla city ja maalainen samassa? No jotenkin kummasti ei. Et se on otettu hyvin vastaan ja sitten se on niinku ollut monille sellainen ihana niinku raikas tuulahdus, kun on niin vastakkainasettelua, että on jotenkin sillä lailla, että kaupunkilainen parempi kuin maalainen tai toistenpäin. Ja niin kuin tämä on niin kuin, että hei, ei mitään sellaista, että nämä on molemmat ihania. Niin. Ja sitten me varmaan niin kuin, sit me ollaan jonkin verran saatu asiakkaiksi kuntia, ja sitten me kerrotaan sen kunnan, autetaan niitä vähän niin kuin esitteleissä kuntaa sillä tavalla. Toi on tosi hyvä, koska niin. Siis suomalaiset tai sanotaan helsinkiläiset usein tuntee paremmin just jotain Keski-Euroopan, Etelä-Euroopankin kaupunkeja kuin lähikuntia tuolta.
Se on totta. Ja Uudellamaallakin. Mä oon ollut just sellainen, ja nyt kun me ollaan käyty erilaisissa paikoissa, niin ihan tosi makeita paikkoja. Joo. Ja sittenhän se antaa, niinku, ja sitten ehkä mä huomaan, että vaikka mä oon, niinku, varmaan tullaan aina asua täällä keskustassa, niin kyllä mä huomaan, että ihan vähän mulla on sellaistakin, että mä oon nyt 30 vuotta asunut Helsingin keskustassa. Että niinku, jos Suomessa ollaan, niin et on tää aika nähty. Että en mä niin innoissaan enää ole uudesta ravintolasta tai uudesta baarista tai mistään tollasesta. Että nyt niinku se, just se maaseutu ja se joku pikkukaupunki, se on mulle niinku eksoottista ja jännittävää. Kyllä. Ja mikä sun tausta niinku itse asiassa on, että mistä oot sä Helsingistä kotoisin alun perin päin? Mä oon syntynyt Etutöölössä tai Takatöölössä vissiin, mutta sitten kun mä olen yksi, me ollaan muutettu Itä-Vantaan uuteen lähiöön. Eka kerrostalo lähiöön ja sitten sieltä vähän myöhemmin rivitalo lähiöön. Ja mä oon siis tosi tämmönen niin kuin Vantaalla asunut, ja Itä-Vantaalla, että mä oon niin kuin kokenut sitä lähiöelämää. Ja sitten mulla on oikeastaan aika sama. Joo. Ei Vantaalla, mutta Espoossa. Joo. Ja sitten keskustaan, ja josta mä en ikinä halunnut lähteä pois tai osannut lähteä pois. Ja sitten mä olin tosiaan vaihto-oppilaana Australiassa. Ai mitä? Paitsi ulkomaille, niin. Että sehän, niin kuin, että totta kai se voi olla, että sitten kun taas pyöritään paljon ulkomailla, niin että ehkä sitten se Suomen maaseutu jää kakkoseksi säiden puolesta. Mutta ehkä se on vähän sellainen ikäjuttukin, että tietenkin riippuu kuinka paljon kukakin on pyörinyt, mutta on moni, jotka on jo paljon pyörinyt joka paikassa ja sitten ne ei niin kuin jaksa niin paljon. Ja kyllä tämä korona-aika teki sen, että tosi monet rupesivat bongailemaan, että ihan niin paikkoja tuolla tosi lähelläkin. Siellä on. Ja jotkut on niin kuin oikeasti. Eikö teillä ollut ideana myös se, että ei tarvitse välttämättä olla omaa autoa? No me yritetään niin kuin madaltaa niitä kynnyksiä, mutta on paikkoja, jos tarvii, on paikkoja, jos ei tarvitse. Mutta oliko se idea niin kun siis yhdistää maalla asumista ja kaupungissa asumista? Joo. Että olisi niin kun molemmat. Niin, tai se, että sun ei tarvitse niin kun valita, tai että se ei ole niin radikaalia, jos sä niin kun muutat. Ja sitten ehkä tämä, että kun me ollaan kuitenkin suurin osa ajasta, me tavataan meidän ystäviä jossain somessa. Niin. Että se ei ole niin, niin pelottava iso asia. Ja sitten niin kun aina pääsee takaisin, ja aina voi tulla takaisin Helsinkiin, tai aina voi tulla niin kun kulttuurijuttuja tekee. Ja mut se siis tää korona kuitenkin korosti sitä, että tilan tarvetta ja sitä niinku, että ulkoilmaa ja niin korosti, ja sitten se, että kaupungin niinku hyvät puolet vietiin pois. Niin just. Plus että me tajuttiin, siis se oli uskomatonta, kun kirjastot suljettiin, museot suljettiin, että mitä niinku lasten kanssa enää voi tehdä? Niin. Paitsi olla siellä puistossa. Kyllä. Se oli meille tosi iso. Joo, osa. Kyllä. Ja sitten se, että me huomattiin, että työt voi tehdä etänä. Ja jopa koulu voi tehdä etänä. Et me ei oltu ikinä ennen niin kuin tehty etätyötä kollektiivisesti sillä lailla, kun nyt ollaan. Niin varmaan niin kuin se jää. Joo. Ja irrottaa ihmisiä. Ja sitten on osa se, että jos ei ole hirveästi, tai jos on niin kuin aika pieni palkka, niin mitä silloin haluaa valita? Niinpä. Ja sitten se, että kuinka kaukana lähiössä haluaa olla. Ja Suomessa on yllättävän paljon ihmisiä, jotka asuu kaupungissa, mutta oikeasti haluaisi asua maaseudulla. Niin miksei sit asu? Toki ja monet asuu niin sitten täällä Helsingin keskustassa vuokralla. Niin. Mutta sitten olisikin mahdollisuus ostaa, niin jos haluaa mistä niin jostain kauempaa. Niin ehkä just tää, että jos me niinku ei enää katsota sitä, että Helsinki pitää olla. Et jos me nähdään, niin meidän vaihtoehto on niin paljon enemmän. Ja se oli se, mikä mulle henkilökohtaisesti oli mahtavaa. Että mulla on niinku niin paljon enemmän mahdollisuuksia tässä Suomen sisälläkin, ja ne on hyviä. Ja mikä se teidän nettisivu Citymaalaisten? No me oikeastaan ei olla vielä avattu nettisivua. Nyt meillä on citymaalaiset.fi-nettisivulla meidän sellainen kysely, mikä me ollaan tehty. Mutta me ei olla muuta sisältöä sinne tehty. Et me ollaan toistaiseksi toimittu Facebook-sivulla ja Instagram-sivulla. Me Citymaalaiset on Instagram ja sitten Facebookissa Citymaalaiset. Ja mitä te niinku tarjoatte? No me ollaan tarjottu erilaisille tällaisille maaseudun kehittämishankkeille työtä, että me tehdään heille erilaisia hankkeita ja sitten kaikenlaista niin kuin sparrausta ja markkinointiapua ja tällaista kunnille. Ja sitten toki me ollaan oltu paljon puhumassa ja se siinä on, että teihin voi ottaa niin kuin kunnat voi yhteyttä. Kunnat voi ottaa yhteyttä erilaiset tällaiset maaseudun kehittämishankkeet esimerkiksi. Ja sehän olisi kiinnostavaa mun mielestä, että
vielä meihin ei ottanut yhteyttä kaupungit, koska tavallaan mä mietin, että tämä Uusimaakin, niin tässä on Helsinki ja tässä on ympärillä aika mahtavia juttuja, niin mä mietin, kun markkinoidaan Helsinki vaikka ulkomaisten yritysten työntekijöille, niin sehän voisi olla tosi makea, että niille ulkomaisen yrityksen työntekijöille, että sulla on tämmöinen ihana vanha maatila, sit sä ajat tästä niinku tunnisduunia sinne Keilaniemeen. Koska ei se tunti ole mitään. Niin, se tunti ei ole mitään, että jotenkin niinku tajuta tämä kokonaisuutena. Ja sitten meille, jotka asuu Helsingin keskustassa, niin onhan meille sillä tosi paljon elämän arvoa, että se maaseutu ja luonto, että sitä ei pilata. Kyllä. Et meillä on intressi siihen, että meidän pitäisi tehdä sellainen niinku diili, että kaikki ei avohakata ja joka paikka ei tule, että et se estetiikka säilyisi, koska se olisi kauheat, jos sitä ei enää olisi ollenkaan. Kyllä. Ja nyt seuraava hanke, mitä mä oon tuolla somessa stalkkaillut, niin on tämä asuntomessu, mutta siis kierrätysasuntomessut. Joo. Joo, me ollaan perustamassa, meillä on tuotekehitysprojekti, kierrätysasuntomessut, ja siinä ideana on, että meillä on olemassa olevia asuntoja paljon myös, jotka on kiinnostavia. Siis tyhjillään olevia, myytäviä, vuokrattavia ja kaikenlaisia vanhoja rakennuksia, johon voi tehdä jotain uusia asumisratkaisuja. Ja nyt meillä olisi tämmöinen messuidea, että kaikki nämä jo yhdessä kunnassa, joka on nyt Raasepori, niin tulee yhtenä päivänä. Se on ihana kunta. Se on ihana kunta. Eikö Fiskars kuulu? Fiskars ja Tammisaari ja Brumarvi ja Mustio ja vaikka mitä. Se on siis tosi upea paikka ja sinne niin kuin suurimpaa osaa paikoista menee tunnissa Helsingistä. Niinpä. Ja siellä on paljon matalampi hintataso ja paljon vapaita asuntoja. Osa on niin kuin maalaisidylliä, osa taas on jotain niin kuin tavallisempaa, mutta lähellä ihania paikkoja. Et ne on niin kuin viikonlopun kaikki auki. Ja sitten osassa niissä toivottavasti tulee olemaan myös jotain hienoja sisustusprojekteja tai remonttiprojekteja. Ja sitten on oheisohjelmaa, millaista siellä on asua. Et me myös halutaan kertoa, että ei se ole se asunto vaan se on, että missä täällä syödään, missä täällä juodaan, missä täällä käydään uimassa. Niin kun, että me kerrotaan myös niistä kylistä. Niin, no sit mä oon teille puhunutkin, että tässä voisi olla jotain. Mutta et se ei ole pelkästään niin kuin se, että se asunto on tärkeä, mutta sitten myös se ympäristö, että me kerrottaisiin siitä. Kyllä. Ja sitten jonkinlaista tällaista keskusteluohjelmaa varmasti tulee myös ja jotain sellaista elämyksellistä. Ja milloin nämä messut siis on tullut? Ne on kesäkuussa 2022. Vuoden päästä. Joo, vuoden päästä. Mutta me nyt niinku tuote kehitetään. Mutta citymaalaisten Facebookissa löytää? No tästä ei niinku vielä ole ihan. Me aloitetaan niinku sit helsinkiläisten suuntaan markkinointi siinä tammikuun, helmikuun vaiheella. Et tästä ei niinku, et nyt me niinku tuote kehitetään ja sitten verkotutaan siellä Raaseporissa. Mutta onko niin, että raaseporilaiset nyt voi lähestyä teitä? Joo, raaseporilaiset voi lähestyä meitä nyt ja niin kuin kehitetään sitä yhteisöllisesti niin, että siellä voisi paikalliset yritykset tarjota asioita ja tuottaa sitä ohjelmaa sitten. Me ollaan sellainen fasilitoija siinä ja me tehdään markkinointia ja brändäämistä ja nettisivua ja autetaan heitä kaikin tavoin. Mutta niin kuin suurin osa ohjelmasta tulisi sieltä paikallisesti tehtynä. Joo. Mitäs nyt veikkaat, että kaupunkikulttuurissa on seuraava iso juttu? Tällä kun joku kysyy, niin aina tiedätkö, lyö vaan tyhjää. Vai onko se just sitten tämä kaupungin ja maaseudun yhdistäminen? No se on yksi, siis varmasti. Ja jotenkin niinku se, että ihmisillä alkaa olla kaikenlaisia toisia paikkoja ja ne alkaa käydä jossain niinku työretriiteissä jossain. Ja sitten sekin, että miten se näkyy sitten taas täällä. Välillä mulla on ollut, mä oon siellä lisää kaupunkia Helsingin ryhmässä sanonut, että voisiko niinku tuoda lisää maaseutua. Että voisiko meillä olla joku lammas niitti tossa. Ja onhan näitä kaupunkiviljelmiä ja kaikkea niin tulossa. Joo, niitä on. Että se voisi ehkä mennä vielä pidemmälle. Ja sitten niinku mulle on mun mielestä sellainen kanssa tosi tärkeetä, että niinku, et jos on ranta, niin sitten mennään uimaan. Et tiettyä sellaista rentoa. Sähän käyt ympäri vuoden. Mä käyn ympäri vuoden, mutta myös niin, että ei tarvi olla virallinen uimaranta. Että vielä niin kuin se rentous saisi lisääntyä siitä. Yksi sellainen, mitä on jännästi tapahtunut, on tämä, miten joku niin kuin urheilusta, joka oli ennen enemmän semmoinen, että mentiin vähän jonnekin pururadalle. Niin nyt niin kuin jengi juoksee tässä jo pitkin Aleksanterin katua, että siitä on tullut sellaista normaalia. Mutta ehkä kaikesta tollaisesta mennään vielä pidemmälle. Että niinku yhtäkkiä on ihan ok olla ulkopunttiksella. Et ehkä niinku julkiseen tilaa tulee enemmän sellaista meidän arkea vielä. Eli kaupunki on otettu nyt niin on.
Mutta sillä täytyy toivoa tietenkin, ettei kaikki vaan mene niinku kiinteistösijoitusten ja isojen ketjujen. Että sellaisikin kaupunkikehitys se, on. Musta tuntuu, että se on just menossa päivästä se suunta, jos tätä Aleksanterin katuakin nyt katsoo. Niin totta. Joo. Pieni on tullut tilalle. Pieni niin. Toimijoita. Joo, toi kuulostaa kyllä hyvältä. Ja. Tosi hyvältä. Mut kiitos Pauliina ja Jessa, sulla on niin paljon kaikkea. Kuten teilläkin. Että menkää vieraille Citymaalaisten somessa ja kyselkää siellä lisää, jos tulee mieleen jotain. Varmaan jos jollain on joku, joka nyt heräsi joku kuningasidea, niin Pauliina jalostaa sen eteenpäin. Kiitos.